niin, taas pizzahemma täällä kamerassa. Siinä on Donitsi, sitten Herra Röpönen ja Kössikenguru. Herra Röpönen. Niin. Herra Röpönen syö 7 brainburnersia samaan aikaan. Viime video meni ihan pieleen, se oli niin surkea. Ja se oli jotain 7, minä kukaan ei jaksanut katsoa. Ja nyt Herra Röpönen syö 7 burnersia nyt. Ei saa käydä juomassa. Kuvataan ekat 2 minaa, kun toi syö niitä. Erittäin hyvää. Joo, onpa. Donitsi katselee, mitä hän tekee. Siinä meillä on vähän laitan nää kaikki tossa. Kaikki yhteen. Meillä oli ennen... Alvari. Niin. Noniin. Mitäs Herra Röpönen duunaa? Ja... Mäkin maistan yhä. Et jaa. Toi mun haaste. Mä en pysty syömään. Vaan yhä. Hei, anna mulle. Oikeesti et. No, ota blaster. Joo, ei oo niin paha oikeesti. Donitsi ei oo niin paha. Verta. Näytä. Ei tuu. Ei. Tulee niistä. Meilläkin tulee. Näytä uudestaan. Jos on tarpeeksi kauan. Niin. Se mitä mä... Siku alkaa polttele niin ihan sairaan paljon. Me kuvataan vielä vähän aikaa. Niin, täytyy hakea purkkaa. Ei. Joo. Ei oikeesti. Miksi? Ei nyt. Mitä? Ei tarvi nyt. Hampaa. No sit lopuksi jos mä... No niin. En mä syö niitä nyt. Riittää. No niin, hae purkkaa. Nyt laitetaan pauselle siihen asti, kun Herra Röpönen on syömänyt ne. Herra Röpönen juo. Se pahentaa. Hän juo vettä, se pahentaa. Me ei kerrottu, että se pahentaa. Sen näen minä kamerassa. Nyt meillä on huono kamera iPad, se on ihan peeveli. Ja joo. Nyt täällä on purkka. Siellä. Hei, heitikö sä? Suu. Me laitan ne takas. Päästä aikaa paussa. No niin, me ollaan avattu nää kaikki. Huomaa. Mitä? Kun Röpönen huomaa. Röpönsellä ei ole kiva. Hän menee koko ajan vessaan juomaan. Me laitettiin nää lampipaperille, kun on laatua. Vähäksi aikaa taas pausselle. No niin, tässä on meidän roskat. Herra Röpönen meni taas juomaan. Tuolla on jossain tuolla on Donitsin purkka. Ei vitsi. No niin, nyt me lopetetaan tää video. Pizzahemma. Upsis. Herra Röpönen. Donitsi. Ja Kössi. Kenguru, tuu. Kamera vitsi. Se menee tuolla takana. Kössi, kenguru. Älä jaksa. Kattokaa mun kieltä, se on Kössi, kato tänne. Kössi, kato tänne. Siellä. No niin. Huomenna on jouluaatto. Ehkä spesiaali tulee 25. tai huomenna. Tai sit tää oli se spesiaali. Joo, tää oli joulun spesiaali. Joo, mut 23. päivä F-feikki joo. Donitsi laittoi ton pausselle. No toi räsypekkä keppikirjalainen. Se oli toi pomppuhevonen. Se oli se pomppuhevonen. Ei oo muut sanottavaa. Että moikka.